talviaamu. Heräsin aamulla, avasin verhot ja kurkasin ikkunasta ulos. Oli satanut lunta. Herätin siskon, äidin, isän ja hoputin kanssani pihalle. Oli raikas aamu ja tuntui hyvältä hengittää puhdasta ilmaa. Lumessa näkyi erilaisia jälkiä. Pupu oli loikinut pihan poiki. Harakka oli astellut keinun lähellä. Teimme lumeen enkelin. Rakensimme lumilinnan. Ja lopuksi teimme ison lumiukon, joka sai porkana nenän ja isän vanhan kaulaliinan. Kotona sain lämmintä kaakaota. Oli hyvä ja lämmin olla juuri tässä.